I'm baffled. Mä oon täysin pihalla tästä. Tänään me yllätetään Michael Monroe. Mulla on täällä kipinät kuoro. Ootteks te messissä? Me tulee esittää vähän semmosia yliinnokkaita faneja. Katsotaan miten Mike reagoi. Onks ollut missään vaiheessa muuten just vaikka niinku Voicessa sellaista tilannetta, että joku on tullut tyyliin laulaa jonkun niinku sun biisin tai Hanoi Rocksin biisin sinne? Mun mielestä ei oo. Niin. Joo. Niin, se on sellaista tilaa. Mun mielestä sellaista tilaa, että ei oo. Niin. Look at Michael Monroe! Hei! Ahaa, moi! Sorry, meillä on haastis. Sori, meillä on haastis. Sori, meillä on haastis. Okei, hei. Sori. Sori, mä oon kuttaa. Siis, mikä biisi? Trashy! No, kokeillaan. Mitä? No, okei. Joo. No, katsotaan. Ai, te vedette? Joo, okei, hän tulla. Kato suunnitelma. Joo, tässä oli kipinät kuoraa, tuli yllättää. Wow! Loistavia. You shine, you're yes. You got it all. Hienoa, kiitos miljoonat. Isot metan halit kaikille. Oh man, you kiitos, got me. Kiitos, Michael. Kiitos, kiitos. Ja kiitos vielä ABClle, kun ruokit meidän kipinät kuoraa. Ilmeisesti, ettekö te Heinolan ABClle ollut vetää jotkut hyvät? Kyllä. Iso kiitos. Täydellä mä haluan paljon kivempi laulaa. Kiitti ABC.